Mulla oli suunnitelma sellainen, että minä olisin tämän aamupäivän pois täältä, kun täällä on näitä jaloja veljiä ja on niin kuin minä niin monta kertaa täällä aikaisemmin on ollut, että tuota siltä näkökulmalta olisin ollut vähän niin kuin sivussa, mutta tuota ollessani Herra edessä, niin Jumala sanoi minulle pyhässä hengessä, että et poika jää laiskottelemaan, vaan tulet tänään julistamaan sanaa, josta voidaan sanoa näin, että ei yli sen, mikä kirjoitettu on. Tälle pohjalle, kun uskon elämä rakentuu, niin se kestää kaikissa elämäntilanteissa. Mutta jos ei ole sanan kalliopohjaa uskon elämässä, niin se alkaa ajelehtia. Ja aina sinne päin, mistä rupeaa tuulemaan, niin se menee kuin ruumenet. Bili, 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 bili taas tuonne päin. Ja kun alkaa tuuli kääntyä, niin taas bili, bili, bili takaisin päin. Ja se on juureton. Sillä ei ole minkäänlaista semmoista syvää kiinnekohtaa, vaan sillä on sellaisia edesottamuksia, että aina uusi viehättää. Mutta Jumala on laskenut semmoisen perustuksen, joka ei järky, ja jolle, joka tälle perustukselle rakentaa, se ei ole tuulten vietävänä. Kiitos Jumalalle. Ja usko on niin vanhaa, että se tulee uutena ja vanhana. Perusta on laskettu ja se tulee elämään uudistavana tekijänä päivittäin ja hetkittäin. Näin Raamattu sen tuo meille esille. Niin kuin täällä sanottiin jo, että tähän tuntiin aiheeksi Jumala on antanut terve usko. Luemme Jumalan sanaa Paavalin kirje Tiitukselle ja sen ensimmäistä luvusta jakeesta 9 eteenpäin Jeesuksen nimeen. Hänen tulee pysyä kiinni opinmukaisessa luotettavassa sanassa, että olisi kykenevä sekä neuvomaan terveellä opilla, että kumoamaan vastaan sanojain väitteet. Eikö ole merkillistä, että kun ajattelemme tämän päivän asioita uskonnollisessa kenttää, niin siellähän opille ei anneta mitään arvoa. Sanotaan, että jokaisella on oma oppinsa ja aina katolisista äärihelluntalaisilla jäljellä välillä. Kaikki huojuu minne päin vaan. Oppi on tärkeä. Se on Raamatun sanan mukaan, jolla ei ole Jumalan pojan oppia, hänellä ei ole myöskään pääsyä Jumalan valtakuntaan. Näin Raamattu tuo sen esille. Ja kun jatketaan tätä eteenpäin, sillä paljon on niskoittelevia, semmoisia järriä, jotka aina jänkää. Paljon on niskoittelevia, turhan puhujia, eksyttäjiä, varsinkin ympärileikattujen joukossa. Semmoisilta on suu tukittava. Miten se Paavali nyt noin rakkaudeton on? Tuolla tavalla puhuu ihan, panisi niin kuin toiset mykäksi. Sillä he kääntävät ylös alaisin kokonaisia huonekuntia opettamalla sopimattomia häpeällisen voiton vuoksi. Eräs heistä heidän oma profeettansa on sanonut, petturi, kreetan mies, peto, ilkeä, laiskurivatsa. Tämä todistus on tosi. Sen tähden nuhtele heitä ankarasti, että tulisivat uskossa terveiksi, eivätkä kiinnittäisi huomiotansa juutalaisiin taruihin, eikä totuudesta pois kääntyvien ihmisten käskyihin. Aamen. Vahvaa sanaa. Kiitos Herralle. Minä pidän aina siitä, että kun asiat tuodaan avoimesti. Ja minun täytyy sanoa, että Jumala on oikein minun sisäiseen elämääni painunut semmoiset
vaikutteet, että minä vihaan luikertelijoita, jotka eivät voi olla rehellisiä. Se on te ilkeä olla semmoisen ihmisen kanssa, joka aina näyttelee. Ja minä olen sanonut lapsillekin, että vaikka pää menisi irti, niin olkaa totuudelle vaan kuuliaisia. Tämä on Jumalan lasten tie tänäkin päivänä. Ja tulemme aikaan, jolloin tämän tyyliset ihmiset leimataan. Ja he joutuvat vankiloihin pieksettäväksi ja jopa tapettavaksi. Mutta me tiedämme, mihinkä se johtaa. Suureen voittoon. Heidät seppelöidään. Halleluja. Ensin risti ja sen jälkeen vasta ruunu. Tämä päivä ottaa niitä ruunu ensin ja sitten, jos on mahdollisuutta, niin katsotaan vähän ristiäkin. Onko siis olemassa sairasta uskoa? Semmoista, joka ei ole tervettä. Täällä lukemassani Raamatun kohdassa mainittiin asioita, jotka sitä vähän valottavat. Kun Paavali oli palavahenkinen evankelista sekä opettaja, niin Korinton seurakunta syntyi Paavalin myötävaikutuksella, julistuksella ja opetuksella. Ja kun Paavali sitten tuon syntymän jälkeen vielä kulki vähän siellä ja täällä eri puolilla Jumalan johdatuksen mukaan julistustehtävässä, hän sitten tuli näitä seurakuntia, jotka olivat syntyneet myöskin uudestaan tapaamaan. Ja kun hän näki seurakunnissa, nyt esimerkiksi Korintossa, sairaloisia ilmiöitä, niin hän ei kaihtanut niihin puuttumista, vaan hän toi esille sen, mikä on Jumalan henki hänen sydämelleen asettanut. 1 Korintolaisten 5:1-2 sanoo näin. Yleensä kuuluu, että teidän keskuudessanne harjoitetaan haureutta, jota ei ole pakanainkaan keskuudessa, että erästin pitää isänsä vaimoa. Ja te olette paisuneet pöyhkeiksi, eikö teidän pikemminkin olisi pitänyt tulla murheelliseksi, että se, joka tuommoisen on tehnyt, poistettaisiin teidän keskuudestanne. Huomaatteko, että Paavalilla oli rohkeutta puuttua epäkohtiin, jota tänä päivänä valitettavasti ylen harvoin näkee, joissakin seurakunnissa ei ollenkaan. Ja mehän näemme, että seurakuntiin on rynninyt voimalla maailmallisuus. Niin, että seurakunta suosii avoliittojakin. Huoruus, haureus, räikeimmissäkin muodoissa ovat tänä päivänä joka päiväistä näyttävää monissa seurakunnissa. Ja luullaan näin, että kun ajasta kuljetaan eteenpäin, niin seurakuntienkin pitää muuttua aikakausien mukaiseksi. Minkä tähden, että jäsenet eivät karkottuisi seurakunnasta? Saataisiin tilastot pelastettua. Mutta Paavali opettaa Pyhän Hengen innoittamana, että tällaiset, jotka eivät noudata Jumalan antamaa tervettä sanaa, esimerkiksi kaikilla alueilla, poistettaisiin keskuudesta. Se ei merkitse rakkaudettomuutta, vaan se merkitsee syvää huolta ja rakkautta. Hyljättävä saatanan haltuun, että hänen pelastuksensakin tulo olisi mahdollista. Näin Raamattu opettaa. Kun tällaisia ilmiöitä
tulee seurakunnan keskelle, niin työntekijän ja vanhimiston pitää olla niin paljon valveutuneita, että he uskaltavat tarttua näihin asioihin kiinni. Eihän siitä kyllä hyvää nimeä saa. Vallankaan niiltä, joidenka elämä joudutaan puuttumaan. Mutta me olemme Jumalan palvelijoita. Emmekä ole sellaisia, jotka mielistelemme ihmisiä. Semmoinen seurakunta, työntekijä, vanhimmiston jäsen, joka lähtee hyväksymään tämänlaatuisia ilmiöitä, niin kun on kristillinen, niin täytyy hankkia jotakin puuhaa toimintaa, että voisi jollakin tavalla suoriutua tästä tilanteesta. Toimintaa järjestää, vaikka pyhää henkeä ei ole olemassakaan. Ja nämä tämän päivän ylistyskuorot ja hengen ilmiöt, niitä pitää hyvin tarkkaan katsoa, mitä ne edustavat. Ei sellainen ole pyhäkouluopettaja, joka käy kapakassa juomassa ja tulee sieltä kapakasta rapulaisena pitämään sunnuntaikoulua lapsille. Se on saatanasta tällainen ilmiö. Nyt kun ajattelemme tämän päivän tilanteita, niin toimintaa kyllä järjestetään. On viihdetilaisuuksia, ja tämä toiminta pyörii useimmiten. Laulujuhla, kirpputori ja siihen liittyvät pantomiimit, raamat, kaikki nämä alueet, ne rönsyilee. Ja joku sitten kirjoittikin yleisöosastossa kerran näin, että annetaan kaikkien kukkien kukkia. Jeesus ei kuitenkaan tätä hyväksy, vaan hän käyttää menetelmää ja sanoo niin, jokainen istutus, joka ei ole taivaallisen isän istuttama, se on juurineen yhdettävä ylös. Me tiedämme sen, että tänä päivänä tarvitaan tällaista voimakasta otetta tällaisiin sairaloisiin ilmiöihin, jotka yrittävät pilata Jumalan seurakuntaa. Profeetta Jeremia näkee tämän asian hyvin selkeästi ja tuo pyhän hengen innoittamana tästä hyvin voimakkaan protestin. Luemme Jeremia 2 ja 13. Sinä pyhässä hengessä nuhdellaan näistä asioista. Sillä minun kansani on tehnyt kaksinkertaisen synnin. Ajattele, kaksinkertaisen synnin. Minut elävän veden lähteen he ovat hyljänneet. Miten tämä hylkääminen tapahtuu? On hyljännyt Jumalan sanaa. Saulille sanottiin näin. Kun sinä olet hyljännyt Herran sanan, niin Herra myöskin hylkää sinut. Ja nyt profeetta Jeremia sanoo, että ovat hyljänneet elämänveden lähteen. Mutta mitenkä sitten? He ovat hakanneet itselleen vesisäiliöitä. Yritetään siis näytellä jotakin eriomaisuutta. Hakataan vesisäiliöitä. Pyritään keinotekoisella vedellä saamaan ihmisiä narratuksi uskonnolliseen toimintaan. Mutta Raamattu sanoo, ne ovat särkyviä säiliöitä, jotka eivät vettä pidä. Nyt viime talvena oli hyvin kuivaa monilla seuduilla Suomessakin ja siellä meidänkin seuduilla. Niin minä oikein ihmettelin, että kun tämän päivän ihmiset, kun ne on niin mahdottomasti koulutettuja. 6-vuotiaasta lähtien aina vaan koulun penkillä. Ne ei tuo vertaa ymmärrä, että tyhjään kaivoon, vaikka sinä ajaa kuinka paljon vettä, niin ei se siellä pysy.
Ja nämä niin typerästi tekivät monissa paikoissa, että ne palokunnan autot kaatoivat tankkista tyhjään kaivoon. Kyllä sieltä pari kolme kertaa sai vetää pumpulla, jos halusi, jolla se käsipumpu. Sitten se lähti menemään. Taas oli tyhjä polvi. Hengellisessä mielessä tämä on järjetöntä. Sillä me tiedämme, että Jumala kun avaa sydämeen, ihmisen sydämeen, elävän veden lähteen, niin kiitos Herralle, se pulppuaa. Se on spontaanista elämää Kristuksessa. Halleluja! Se on sellainen asia, että sinne korvaan ei tarvitse sanoa, että kiitä, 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 kiitä. Vaan se on lähde, joka pulppuvaa kiitosta ylitsevuotavasti. Halleluja! Minä olen nähnyt sen satojen ihmisten kohdalla. Ja sellaisiakin olen johdattanut Herran luokse, jotka eivät ole tienneet kristillisyydestä yhtään mitään. Kun Jeesus on ilmestynyt heidän elämäänsä ja he ovat saaneet hengen siunauksen sisäiseen maailmaan, niin sieltä on alkanut tulla. Olen maininnut monta kertaa, mutta tuossa kun Pyhä Henki tuo mieleen sen Hagridin Kallen sieltä Kuopiosta, niin Kalle oli semmoinen veli, että hän ei ollut käynyt rippikoulua, ei häntä oltu konfirmoitu, eikä hän ollut millään tavalla ollut näissä asioissa kiinni. Mutta sillä Kuopion kyksillä, kun hän makasi teho-osastolla, ja Jumala antoi niin kuin 11 hetkellä vielä armon päästä sisälle Jumalan valtakuntaa, niin tuo tumma veli siellä hiljaa Herran edessä, kun ei pysty enää kovaa puhumaan, alkaa korisevalla kurkulla sanomaan, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Minkä tähden? Lähde oli tullut hänen elämään. Ja terve usko on spontaanista iloa ja rauhaa Pyhässä Hengessä. Ja kiitos Jumalalle, Herra on voimallinen vielä meidänkin päivinä synnyttämään uutta elämää, joka palaa, joka menee eteenpäin ja joka on antamassa voitollista elämää täällä vaeltaa tämän maailman keskellä. Kun on kysymys tällaisesta sairaaloisista ilmiöistä, niin Raamattu tuo esille niitä monita eri kantilta. Olen joitakin poiminut niitä. Juudan kirjan 16 jae sanoo näin. He ovat napisijoita. Palavan kristityn elämä ei ole napinaa, eikä kitinää. Vanhat aittojen ja saunojen, ulkosaunojen ovit, ne kun niitä ei ole rasvattunut, ne kitisee, kun ne narit, kun vedät auki. Mutta sellainen, joka on täyttynyt hengellä, hän ei ole napisia. Sairas usko natisee joka tilanteessa. Aina pitää mennä, pitää tehdä ja niin poispäin. He ovat kohtalonsa nurjia. Eikö käy melko lailla niin kuin kohdalle? Niin, miten Jumala nyt minulle tällaisen sallii? Jos naapuri on niin huono ihminen ja sillä on noin menestys ja siunaus, miten minulle nyt tällainen, joka on näin kultivoitunut pakana? Ja vaeltavat himojensa mukaan. Heidän suunsa puhuu pöyhkeitä. He haluavat aina näytellä isoja, menestyksekkäitä ja niin poispäin. Ja sitten heistä sanotaan, he mielistelevät ihmisiä oman etunsa tähden. Nämä ovat sairaaloisia ilmiöitä seurakuntaelämän keskellä. Jos tällaista ilmenee, niin täytyy sanoa näin, että tuo ihmisen hengellinen elämä ei ole terve, jos siinä tällaisia merkkejä ovat. Ja kun nämä sairaaloinen uskon elämä pääsee jatkumaan ja ottamaan hallintaansa ja valtaansa enempiä ja enempi ihmisiä, niin heissä on ilmiömäinen sairaaloisen uskon omaavan merkki.
1 Timoteus 5:13 sanoo. He oppivat kylää kierrellessään vielä laiskoiksikin. Ne istuu aina toisten kahvipöytään, mutta eivät koskaan kutsu kotiinsa. Ne on aina ottamassa käsi pitkältä toisilta. Ne on laiskoja. Ne eivät itse viity asettaa millään tavalla olkaansa kuorma alle. Eikä ainoastaan laiskoiksi, vaan myös juoruisiksi. Eihän täällä ketään tällaista juoria ole. Eihän nyt toki. Ja monitouhuisiksi. Joka paikkaan, kaikilla alueilla. Monitouhuisiksi. Ja sitten sopimattomia puhumaan. Meille ei ole suuta ja kieltä annettu sitä varten, että sillä saa lörpötellä mitä vaan. Tehän tiedätte, että siellä Herran profeetta temppelissä ollessaan, hän oli kokenut sen, että minulla on saastaiset huulet. Hän oli lörpöttelijöiden joukkoon langennut. Eihän meistä kukaan halua olla siellä tällaisessa puhumaan sopimattomia, sellaisia, jotka eivät sovi uskovaisen ihmisen elämään. Ja Raamattu sanoo, että tämä tällainen lörpöttely, väärässä mielenlaadussa oleva uskovainen työntekijä tai vanhemmistojäsen, niin hän on sellainen tarttuva bakteeri, jota hän levittää. Raamattu sanoo toisen Timoteus-kirjeen toisen luvun jakeesta 16 eteenpäin näin. Mutta pysy erilläsi epäpyhjistä, tyhjistä puheista, sillä niiden puhujat menevät yhä pitemmälle jumalattomuudessaan. Ja sitten sanotaan, ja heidän puheensa jäytää ympäristöään niin kuin syöpä. Se on melkoinen sairaus. Hengellisessä mielessä, niin kuin syöpä. Semmoisia vääriä puheita, juoria, kun levittelee, niin se vaikutus on näin katkera, esimerkiksi seurakuntaelämässäkin. Tässä oikein mainitaan sitten kaksi nimeä. Niitä ovat Hymeneus ja Viletus. Tuo Raamattu on siitä merkillinen kirja. Minä olen joskus ihan syvästi kiinnostunut niiden taustoista, kun siellä sanotaan noin nimet. Esimerkiksi Paavali, kun hän kuuli jotakin puhuttavan, niin hän ei puhunut sitä asiaa eteenpäin niin, että hän ei olisi maininnut nimeä, mistä hän kuuli, vaan hän asetti puhujan vastuuseen. Mainitsi nimeen. Ja sitten hän sanoi, mitä hän oli kuullut. Esimerkiksi Kloen perheväeltä minä olen kuullut. Kun täällä sanotaan joistakin kielteistä asioista, niin usein vaietaan, mistä tämä lähtö on alkanut. Ja mikä silloin vaikutus. Se on hyvin epämääräinen. Se on sellainen niin, että puhuja ei joudukaan enää sitä vastuuseen, koska sitä vaietaan. Mutta Raamattu sanoo niin, että Kloen perheväki on näin puhunut. Ne joutuu siitä vastuuseen. Ja me tiedämme, että tässäkin asiassa tuotiin esille tämä Hymeneus ja Viletus sen takia, että he olivat puhuneet sellaista, mikä oli sopimatonta ja mikä oli aiheuttanut tämän tällaisen sairauden uskovien elämää. Heistä sitten sanotaan, jotka ovat totuudesta eksyneet. Mistä totuudesta? Mikä on se totuus, mistä olet? Raamattu sanoo, minun sanani on totuus. Raamatun sana on totuus. Ja nyt kun ne ovat tästä sanasta määrättyjen vaikutteiden myötä vähän olleet noin neutraalia, eivätkä niin tarttuneet väkevästi kiinni, he ovat eksyneet. Sillä on eksyttävä vaikutus. Vähänkin, kun on väärä, niin Raamattu sanoo, että se panee paljon vääräksi. Ja
He tekevät sitä sitten tällä tavalla. Asioita, jotka ovat vaikuttamassa kielteisesti Jumalan valtakunnan työhön ja seurakunnan elämään. Ja heissä sanotaan, kun sanovat, että ylösnousemus jo on tapahtunut, ja he turmelevat useiden uskon. Sillä väärällä puheella on turmeleva vaikutus uskon alueella. Esimerkiksi kun vastakääntyneille meet kaikkia lörpöttämään ja tuhisemaan, niin saat olla vakuuttunut siitä, että se turmellaan jo alkutaimena. Ei voida odottaakaan sitten hyvää siitä, kun sille on annettu myrkkyä jo lapsena. Ehkä on semmoinen rankka kysymys, mutta kun Pyhä Henki tuo minulle tämän kysymyksen, niin en voi olla sitä sanomatta. Kuinka monen uskon sinä olet turmellut? On hyvä panna kättä sydämelle. Onko minun puheeni olleet sellaisia, että ne ovat rakentavia, seurakunnan hengellistä tilaa kohottavia ja kaikkea sitä, mikä myötä vaikuttaa evankeliumin eteenpäin. Nyt kun on sairas usko, niin jos tästä pitäisi pois päästä, löytyykö tähän lääkkeet, että sairas tulisi terveeksi? Jumalan sana antaa siihen selvät lääkkeet. Ei millään muulla tavalla kuin sillä, mitä Raamattu neuvoo tässä asiassa. Otamme Galatalaiskirjeen 6, sen alusta ensimmäinen ja toinen. Veljet, jos joku tavataan jostakin rikkomuksesta, niin ojentakaa te. Nyt on hyvä ottaa huomioon. Hengelliset, ei poliisit eikä pamppumiehet. Ne pyrkii usein näitä asioita hoitamaan seurakunnassa, mutta sitä virkaa ei ole heille annettu. Vaan hengelliset. Mitä tällä hengellisyydellä tarkoitetaan? Että kauhea puhina päällä käy. Vinkuminen, kaatuminen, ei lainkaan. Vaan hengelliset, joilla on aina sydämessä sielujen voittamisen, pelastamisen näkyy. Kun sairastakin viedään lääkäriin, niin ei se sitä varten viedä sinne leikkauspöydälle esimerkiksi, että se siellä tapetaan. Vaan sitä varten, että se siellä tervehtyisi. Seurakunnassa, kun tällaisia tapahtuu, joku rikkomus ja lankemus, niin pitäisi mennä hengelliset sinne häntä auttamaan tuosta tilasta. Ei niin, että vedettäisiin vain laastari siihen päälle ja sitten ajattelin, että se on sillä hyvä. Ei niin. Kissa tekee sillä tavalla. Se peittää jälkensä. Vaan Raamattu tuo selkeästi esille, että niihin pitää vuodattaa öljyä ja viiniä ja sitten sitoa. Puhdistaa ne haavat. Ja tässä jatketaan. Hengelliset, häntä sävyisyyden hengessä, ettet sinäkin joutuisi kiusaukseen, ja ole varullasi, kantakaa toistenne kuormia, niin te täytätte Kristuksen lain. Sävyisyyden hengessä. Ja tätä sävyisyyttä on vain niillä, joilla on hengen mieli. On vain niillä, joita Pyhä Henki kuljettaa. Raamattu sanoo, ne ovat Jumalan lapsia, joita Jumalan Henki kuljettaa. Ne ovat Jumalan lapsia. Ja sen tähden me tarvitsemme, niin kuin alussa laulamme, hengen voimaa, sitä tarvitaan. Tämän päivän suuri ongelma on raittiin Pyhän Hengen täyteyden kokeminen Jumalan edessä. Suhinoita on paljon, mutta aitoa Hengen vaikutusta
sitä näkyy vähäsen, liian vähäsen. Ja sen tähden me voimme sanoa näin, Herra on vieläkin väkevä täyttämään voimalla korkeudesta ja viemään raittiiseen hengelliseen elämään. Toisen Timoteus-kirjeen toisen luvun jae 24 sitä eteenpäin. Mutta Herran palvelijan ei sovi riidellä. Eikö ole merkillinen sana? Ei saa riidellä. Vaan hänen tulee olla lempeä kaikkia kohtaan. Kyetä opettamaan. Ja sitten on yksi asia. Pahaa kärsimään. No monta kertaa seurakunnassa, kun olen ollut ja on tullut paljon vastakääntyneitä, niin hyvin usein on niin, että ajattelemattomat ja hengellisesti kasvamattomat, ja voi sanoa vielä näitä hengellisesti kuolleetkin, niin osuuden käytävällä kävellä, kun ne jo nokkii sitä ja sanoo, että ei noin. Kun Porissa tuli lyhyen ajan sisällä yli 60 ja kastettiin neitä, niin kun ne sitten ei käytöstapojakaan niille heti saanut isketyksi päähän, kun ei nyt vielä vanhoillekaan saa oikein kaikissa kohdissa. Niin ne vähän rompotteli siellä ja ne ei aina niin olleet tahdikkaita ja sellaisia niin kuin nyt vanhemmat ja vallankin variseukset näissä pykälissä ovat kiinni. Niin he sanovat niin, että onkohan ne edes ollenkaan tullutkaan uskoa, kun ne noin rombottaa ja miten ne noin käyttäytyy tuolla tavalla ja niin poispäin. Sitten oli eräs seurakunnan kokous ja ne näkyi oikein intoutuvan tästä asiasta sitten, kun oli nuoria seurakunnassa jo toista sataa, niin he sanovat, että yksi sitten, joka oli 25 vuotta ollut seurakunnan puheenjohtaja, niin hän käytti puheenvuoron hyvin arvokkaasti ja rintaäänellä sanoi, on se ollut ihanaa täällä seurakunnassa. On tullut paljon sisälle uusia jäseniä ja paljon joukkoakin käynyt kokouksessa ja niin poispäin. Mutta minä vain sanoisin niin, että ennen kuin nyt mitä kastetaan, niin pitäisi vähän katsoa, että onko ne nyt päässyt uskoon ja onko niissä vapaakirkollinen henki. Minä käytin sitten puheenvuoro heti siinä ja sanon, että jos me tämän veljen puheen otamme käytäntöön, niin minun täytyy sanoa, että vaikka hän on 25 vuotta ollut puheenjohtaja, niin vieläkään en uskaltaisi häntä kastaa. Raamattu opettaa kuitenkin niin, että mitä viivyttelet, anna kastaa itsesi, pestä pois syntisi. Älä sinä jää järräämään ja jukuttamaan, vaan lähde nöyrästi eteenpäin menemään. Pääde kasvamaankin uskossa ja uskossasi eteenpäin. Nyt me tiedämme, että kun pahaa pitää kärsiä, niin häntä on taidolla mentävä ja ojennettava. Asennoitua hänen rinnalleen siihen. Hänen tulee sävyisästi ojentaa vastustelijoita, ehkäpä Jumala antaa heille mielenmuutoksen. Niin katsokaa, kun nyrkkipeli ei auta mieltä muuttamaan. Se saa vaan kuhmuja aikaa. Jumala antaa vaan sen mielenmuutoksen, niin että tulevat tuntemaan totuuden ja selviävät perkeleen pauloista, joka heidät on vanginnut tahtoansa tekemään. Siinä on resepti, jota tulee noudattaa seurakunnassa. Se on koettua, sillä on hyvät jäljet ja me tiedämme, että se pätee aina. Ei se ole vaan alkuseurakunnan aikana, vaan aina. Tämä ei merkitse sitä, että esimerkiksi sanotaan, että 4-5 vuotta jo on ollut uskossa, ei hän enää ole sellaisessa lapsen asemassa.
että häntä nyt aina paijataan ja puhutaan niin kuin pienelle lapselle. Silloin isän silmät ja äidin nenää ja lörpötellään siinä ääressä ja nyt kytellään vähän, että se siinä on. Ei, se pitää kasvaa eteenpäin. Niin. Näyttää, että hän on päässyt sanan kautta kasvamaan uuteen elämään. Ja sitten myöhemmässä vaiheessa hänellekin tulee se aika, jolloin hän ottaa sitten seurakuntatyössä vastuuta. Sillä sellaisia ihmisiä, joilla ei ole toimeliaisuutta, niitä ei tarvita seurakunnassa. Vaan jokaisella on oma tehtävä. Ja sitten Paavali sanoo vielä 1 Timoteus 5:20 näin. Syntiä tekeviä, siis jotka näyttävästi tekee syntiä. Siinä sanotaan, nuhtele kaikkien kuulle, että muutkin pelkäisivät. Siis jotka ovat niin, sanoisinko, menneet sellaiseen sekamelskaan, että ne tekevät ehdoin tahdoin vaan syntiä. Niin heitä pitää nuhdella kaikkien kuullen, että syntyisi pelko seurakunnassa. Raamattu puhuu, että alkuseurakunta oli semmoinen, että ulkopuoliset eivät uskaltaneet liittyä heihin. Minkähän tähden? Siellä oli väkevää nuorisotoimintaa. Siellä kyllä kaatui, mutta ne kannettiin kaatuneet aina hautausmaalle. Ehkä tuntuu oudolta. Tämä on Raamattua. Tämä on Raamatun totuus. Ja se pitää paikkansa. Ja sen tähden, kun he näkivät, että Jumala pitää kuria seurakunnassa, kun siellä vaelletaan Jumalan tahdon mukaan, he pelkäsivät, eivät uskaltaneet tulla, kun oli epäpuhdas sisäinen maailma. Sitten 1 Tessalonikkalaiskirjeen 5:14 sanoo, me kehoitamme teitä, veljet, nuhdelkaa kurittomia, rohkaiskaa alakuloisia, holkotkaa heikkoja ja olkaa pitkämielisiä kaikkia kohtaa. No nyt kello on niin, että tähän nyt täytyy tämä lopettaa. Jatketaan sitten toista tästä samasta aiheesta.